Jankkila, 4 pistettä Jankkilasta, 4. Jarno Salmela ja taas 4 pisteen päästä vitospaikalla Juha Syrjämäki, joten äärimmäisen tasainen on tilanne, kun tartuttiin tähän sarjan viimeiseen erään, jossa Eemeli Jankkila käsittääkseni painollisella kärkeen. Numero 74 Juho Vaara taisi nippanappa ehkä ehtiä tuohon varsinaiselle linjalle ensimmäisenä, mutta kyllä siellä on nyt Jankkila kärjessä. Ja kakkoseksi nousee sitten numero 666 Olli Alatalo. Jankkilan johdolla toiselle kierrokselle kakkosena Olli Alatalo, kolmantena Prince Jarlo, nelosena Juha Syrjämäki, vitosena Joonas Aitio, kuudentena Markus Karppinen, seitsemäntenä Roy Yläonnevuori ja kahdeksantena Aleksi Terttula. Tiukkaa vääntöä kärjestää Eemeli Jankkilan ja Olli Alatalon välillä, kun mennään kolmannelle kierrokselle. Kolmantena Prince Jarlo, nelosena Juha Syrjämäki, viidentenä puolestaan Markus Karppinen ja kuudentena Roy Yläonnevuori, seitsemäntenä Joonas Aitio, kahdeksantena Aleksi Terttula. Siinä tuo 8 kärki, kun mentiin kiertämään kolmatta kierrosta. Alatalo nousee Nexisten kärkeen kolmannella kierroksella. Alatalon johdolla painellaan tuossa näin älyttömän tasaisesta tilanteesta lähdetään. Juujärvi päästää startissa kärkeen, Matti Mättä siinä kakkosena ja niin edelleen. Tosiaankin huikean jännittävä tilanne ennen tätä ratkaisevaa erää. Ja takasuoralla Juujärvi kärjessä, kakkosena Määttä, kolmanneksi nousee nyt Kosmo, nelosena Aki Siilaja. Joten kyllähän tuossa sitten mahdollisuuksia on vielä vaikka mitään laitteen loppuratkaisuuna. Näin Risto Juujärvi kärjessä toiselle kierrokselle, kakkosena nyt Kosmo, sitten Siilaja ja Määttä. Sitten nelosena Matti Määttä, vitosena Pieti Muhakka, kuudentena Fredrik Hertzleen ja niin edelleen.
Juujärven johdolla kierrokselle Osmo jatkaa kakkosena, sitten kolmosena on Antti Pihlaja vajaan 2 sekunnin päästä Osmosta, nelosena Pieti Puhakka, vitosena Matti Määntä, viidentenä Peri Verteen, 7. Janne Pulkkinen, 8. Juuso Loukko. Siinä järjestystä. Ja tiukkaa on päätö. Juujärvi johtaa. Osmo kakkosena, 3. Pihlaja. Siinä 3 järki. Sitten 4. Pieti Puhakkaa. 5. Matti Määttä. 4 ensimmäistä kilpailijaa mahtuu noin 7,5 sekunnin sisään. Joten äärimmäisen tasaista vääntöä. Käydään tuolla kärkipäässä, ajoaikaa on käytetty vasta reilut 3,5 minuuttia. Juujärvi, Osmo, Pihlaja, kärkikolmikko, sitten 4. numerosta 68, Pieti Puhakka. Matti Määttä, Fredrik Verteen, Juuso Loukko, kolmikko aivan yhdessä todella tiukassa nipussa. Juujärvi, Osmo, Pihlaja. Siinä edelleen kärkikolmikon tiukka järjestys, 4. Pieti Puhakka. Ovat noin 2 sekunnin takoa tuolla kärkinelikkossa ajatien välillä. Se 2 sekuntia on todella vähän. Ja erothan totta kai sitten elävät koko ajan siellä kunnan. Pieniä ajovirheitä tulee. Edelleen toisille mainillaan vähän ajolinjaa ja muuta, niin kyllä tilanne on se, että kamppailu on äärimmäisen tiukkaa ja tasaista vääntöä. Juujärvi, Osmo, Pihlaja, kärki kolmikko painelee siellä eteenpäin. Sitten 4. Pieti Puhakka. Nyt Puhakka jäi tuolla ilmapajaan 4 sekunnin päähän 3. Pihlajasta. Ja sekin on vielä ihan statistiikkaa tuollaiset noin pienet erot. Ja puoli minuuttia käytetty ajoaikaa tässä oman päivän toisessa kauden viimeisessä ratkaisevassa Nobros SM erässä. Tosiaan kun sektorin titteleitä ei muuta ole jaossa kuin tämä, niin ainoa Suomen mestaruus on hetkinen kuluttua ratkeamassa näille lumille ja Mikko Osmo